No mun työssä parasta on oikeastaan se tyytyväiset asiakkaat, joiden odotukset on pystynyt ylittämään omalla työskentelylläni. Mä oon aikoinaan tullut kesätöihin tänne Osuuspankille ja työharjoittelun sain tehdä täällä päättötyön ja sitten pääsin töihin, kun valmistuin koulusta. Mun työssä mulla on kaikista tärkeintä se, että mä saan eteläpohjalaiset nuoret innostumaan sijoittamista, aloittamaan sen ja saan heidät samalla sitten vaurastumaan siinä. Meidän työyhteisö on sellainen todella rento ja hauska ja humoristinen, että on niin mukava olla töissä ja työkavereiden kanssa vapaa-ajallakin viihtyy. Parasta mun työssä on asiakkaiden auttaminen ja tiimityö, koska mä pääsen työskentelemään myös rahoitusneuvottelijoiden sekä vakuutus- ja sijoitusneuvojien kanssa. Tärkeintä mulle on työssä asiakaskontaktit. Mä tykkään, kun on ihmisten kanssa tekemisissä paljon ja just, että kun kuulee vähän erilaisia elämäntilanteita ja että miten pääsee niissä auttamaan. Mä oon päätynyt OP:lle aikoinaan työharjoittelun kautta ja siitä se oikeastaan sitten lähti. Mä oon nykyään siis asiakkuusasiantuntijana ja siihen on tietysti ollut pitkä polku OP-kotien ja muiden reittien kautta, että paljon tehnyt kaikkia rooleja pankissa. Parasta ehkä koko työssä on justiin, kun tietää, että saat työporukalta tukea eri asioissa, oppii koko ajan ja sen huomaa sitten justiin asiakastapaamisissakin, kun sä tiedät asiasta, mistä sä kerrot ja sitten asiakkailta tulee vielä lopuksi ehkä positiivinen palaute, että hyvin meni. Me tehdään tärkeää työtä koko maakunnan hyväksi ja totta kai se on itselle myös lähellä sydäntä, kun täältä on itsekin kotoisin.